pääsikone pirpi jäi meijeriauton alle. Kun ei ymmärtänyt toinen liikennevalojen päälle. Olikohan aiheellista sitten valoja asettaa? Olikohan aiheellista sitten valoja asettaa? Valot vaan sekoittaa, pirpikin rappa on ohje. Pirpikin rappa on, no niin on. Tuolla kadulla kummalla on uudet valot tiedot. Kylän vanhikari tekelmaan ihmettelee vaan. Sutti on esikone pirpi jäi meijäri auton alle. Kun ei ymmärtänyt toinen liikennevalojen päälle. Olikohan aiheellista sinne valoja asettaa? Olikohan aiheellista sinne valoja asettaa? Valot vaan sekoittaa, pirpikin rampa on ohje. Pirpikin rampa on, no niin on. Sinne valoja asettaa. Olikohan aiheellista sinne valoja asettaa? Valot vaan sekoittaa, pirpikin rampa on ohje. Pirpikin rampa on, no niin on. Sanotaanko, että tässä tuntuu laihtuneensa 30 kiloa ja olevansa taas 18.